milloin tulet Suomeen? Ehkä lokakuussa pitää katsoa, jos saan lennot järkättyä silleen. Paras asia sinun elämässä tällä hetkellä. Paras asia mun elämässä tällä hetkellä on varmasti mun ystävät. Ja nyt tällä hetkellä mulla on ihana viikonloppu tulossa. Mä menossa Lontooseen ja Cardiffiin. Sitten seuraava viikonloppu Manchester Pride. Ja tämmöstä kavereiden kanssa oleilua. Tekeekö sinun koskaan mieli pätkästä hiuksesi huimasti lyhyemmiksi? Ei, ehdottomasti ei. Siis mä rakastan mun tukkaa. Mä näen painajaisia siitä, että joku leikkaa mun tukan lyhyeksi. Rakastan mun tukkaan, siis yli kaiken. En vois koskaan leikata tätä. Ajatteletko viedä transiton loppuun asti, eli sukurin kirurgian asti? Kyllä, olen tästä puhunut videolla mun kanavalla aikaisemmin, joten menkään katsomaan sen. Miten meni sen koiramiehen kanssa? Me jo lopetettiin. Eli siis konteksti. Laitoin yhden miehen auton tuliesin pyyhkijän alle tuon mun puhelinnumeron. Juteltiin hetki. En tiennyt, pitäisikö mun kertoa hänelle, että mä oon trans. En kertonut, vaan siis me puhuttiin jonkun aikaa, sit se vaan niinkään himmeni siitä, joten mut en ole tästä siis mitenkään maassa. Se oli ihan hyvä, että se himmeni. Ei ole tietenkään kysymys upeaa, kiitos. Onko mitään uusia miestarinoita? On. Mun kanavalla just latasin viime viikolla teille uuden miestarin, missä on 5 miestarinaa, joten käykää ehdottomasti katsomassa se tuolta. Oliko vaikea muuttaa Suomesta Englantiin? Vaikea ei ehkä ole oikein sana, mutta haastava ja mutkikas ehdottomasti. Mutta ei ollut vaikeaa, se oli aika silleen suorasukainen. Oli tiettyjä asioita, mitä piti hoitaa ennen, mutta sitten kun oli periaatteessa hoidettu ja sitten kun oli selvä semmoinen niin kuin reitti, että mitkä asiat pitää hoitaa missä järjestyksessä ja sitten kun pääsee tänne, niin mitä pitää tehdä, niin kuin hankkii eka pankki pankkitili ja sitten voi hakea puhelimen, ja sitten kun on puhelin, sitten voi antaa niin kuin sosiaalisoitumaan ja näin. Tulin tän yhden järjestön kanssa nimeltä Kilroy ja he auttoi tosi paljon siinä, että mut mulle saa laittaa ehdottomasti kysymyksiä, jos olette tulossa tänne muuttamassa Englantiin, niin laittakaa ehdottomasti kysymyksiä, niin autan parhaani mukaan. Ne on vähän erilaista, koska tosiaan siitä on kohta 7 vuotta, kun mä muutin tänne, niin vähän erilaista nytten, kun on toi Brexit ja kaikki, ei olla EU:ssa enää, niin on varmasti vaikeampaa tulla tänne, mitä silloin 7 vuotta sitten oli. Harrastatko liikuntaa tai mitään muuta? Tykkään käydä kävelyllä, tykkään käydä juoksemassa. En ole nyt vielä käynyt juoksemassa näiden uusien tisuliinien kanssa. Ja tykkään tehdä jalka- ja pepputreeniä ihan tässä kotosalla. Mitä ostat ruokakaupassa? Missä kaupassa käyt? Ostan ruokakaupasta ruokaa. Mä tein just viime viikolla vlogin. Miksi mun enää vuotaa? Viime viikolla vlogin, missä näytin teille mun ja sit myös mun kaverin ostokset. Siltä näkemään, että mitä mä ostan kaupasta. Ja käyn yleensä, täällä on semmonen kauppa kuin Aldi, Tesco tai Asda. Joskus käyn Lidlissä, mutta harvoin, koska en tykkää heidän layoutista, mikä siellä on. Miten kuvailisit sun tyyliä? Haluaisitko kehittää sitä johonkin suuntaan? Mun tyyli on moninainen. Mun tyyli on aika sporttinen, silleen, mulla on 2 moodia. Mulla on, silloin kun mä olin töissä, mulla oli 3 moodi. Mulla on semmonen normaali toimistolukki, sitten tämmönen sportti, svetarit, lökärit, shortseja ja crop toppeja, lukki ja sitten niin kuin athleisure olisi tämä oikea sana. Ja sitten tämmönen haramekko. Ne on mun 3 tyylin kulmakiveä. Ja haluaisin ehdottomasti kehittää mun tyyliä semmoiseen, että
tietäis, kun näkee jonkun vaatekappaleen, että sopiiko se mulle vai ei. Kun mä, musta, että mä ostan tosi paljon vaatteita ja sit joskus ne on hutea, joskus ne on hittejä. Niin olisi kiva semmonen, että olisi väärin paletti. Esimerkiksi just mustaa, valkoista ja nudea. Mut mä kyllä tykkään tosi paljon väreistäkin. Mut en mä tiedä. Olisi tosi kiva, jos olisi semmonen tietty tyyli. Esimerkiksi Jess Hunt, hänellä on aivan siis ihana tyyli. Semmonen tosi simppeli, klassinen, mut kuitenkin trendikäs. Niin tota. Mut sit en mä tiedä, kun mä tykkään kaikista niin hörhelöistä ja värikkäistä jutuista, niin en tiedä. Minä haluaisin matkustaa seuraavaksi ja miksi? Haluaisin matkustaa Suomeen, koska on ikävä Suomea. En ollut siellä kohta 2 vuoteen. 1,5 vuotta sitten olin viimeksi. Ja mut jos ei Suomeen, niin jonnekin Espanjan tai Kreikan. Johonkin halpaan ja lämpimään maahan, koska tänne tulee kohta syksy tänne Englantiin. Ja en vihaa syksyä ihan sikana, niin en halua täällä, kun tulee syksy. Tuleeko sulle ulkomailla tilanteita, että muista jotain sanaa enkuksi? Millaisia? Tulee ehdottomasti tosi monta kertaa. Ei semmoista, että mä en muistaisi jotain sanaa. Mutta ehkä enemmänkin semmoinen, että mä en tiedä jotain sanaa. Jotain niinkön, en mä tiedä mikä tää olisi esimerkiksi suomeksi. Kulho, bowl. Mä en ikinä tiedä mikä on kattila suomeksi. Mä aina unohdan, että se on vaan niinkön saucepan tai pan. Mun tulee aina niinkön kettle, mut sit kettle on niinkön verenkeitin. Mutta mä oon sanonut ennenkin, että osa kielitaitoa ja sitä, että sä oot niinkö kielellisesti lahjakas. Että jos mä en osaa sanoa vaikka, että mikä tää on, brush, niin mä osaan sanoa, että the thing that you use on your head to detangle it. Tai the pointin. Kielitaito on se, että sä osaat mennä sen, jos sä et osaa tätä sanaa, niin sä osaat mennä sen asian yli ja selittää se jollain muilla sanoilla. Etsitkö rakkautta? I mean like the real love. Musta on, että jos rakkautta etsii, niin sitä ei tule koskaan löytämään, joten en etsi. Mutta olisi kiva, jos semmonen tohon eteen nyt tupsahtaisi. Pystyisikö seurustelemaan naisen kanssa? Mä sanon, että never say never ja pystyisin. Minkä ikäisenä muutit pois kotota? Mä olin 19-vuotias. Ootko koskaan ollut putkassa? En ole koskaan ollut putkassa. Oon ollut poliisiauton kyydissä, oon ollut poliisi kuulusteltavissa, mutta mä en ollut näissä tilanteissa niinkön se syyllinen. Mikä sun parisuhdetilanne nyt? Single but mingle. Eli sinkku, mutta mulla on paljon verkkoja vedessä. Hetken lempivaatekappale, ehdottomasti tää Juicy Couture Velour Asu, missä on täällä Juicy ja sitten täällä lukee myös Juicy tuolla takana. Miten näkyykö nytten? Tää on ehdottomasti mun lemppari. Tää on niin mukava, niin lämmin, niin pehmonen, ihana. Mikä on sun lempiasiassa itsessäsi ulkonäöllisesti ja luonteelta? Okei, toi jatkuu. Ulkonäöllisesti ehdottomasti mun lempiasia on mun uudet rinnat. Ja vastasinkin tohon, että mikä on luonteelta. Meinaatko vielä opiskella tulevaisuudessa? Jos kyllä, niin mitä? Ikinä ei voi tietää. Mulla on semmonen hetki tai semmonen mieliala ja olo tällä hetkellä, että mä en halua opiskella mitään. Seuraava taso, mitä mä opiskelisin, olisi niin kuin tohtorin tutkinto, ja mä en ole ihan varma, että olenko mä valmis olemaan tohtori Sofia, Dr. Sofia, jos siis tätä muotialaa opiskelen vielä lisää. En tiedä, ehkä joku kaunis päivä, jossa on semmoinen olo, mutta ehkä johonkin toiseen ammattiin tässä kouluttaudun jossain kohtaa. Minusta olisi ihanaa olla terveydenhoitaja tai niin kuin lähihoitaja tai en tiedä, eläinlääkäri, ei ehkä eläinlääkäri, mutta jotain tuommoista niin kuin hoitoalaan liittyvää. Millainen suhde sulla on perheeseen? Hyvä, parempi mitä se on ollut vuosiin ja se on menossa parempaan suuntaan mitä se oli joskus 5-10 vuotta sitten. Onko sulla koskaan ollut kunnon poikaystävä? Ei ole valitettavasti ollut. Lähitulevaisuuden suunnitelmat.
Nyt tällä hetkellä mä etsin uusia töitä. Mulla oli yksi työpaikka kiikarissa, mutta se meni sivusuun. En saanut sitä, niin tässä nyt jatkan näitä tubehommia ja katsotaan syksymällä sitten, että mitä tapahtuu, että saanko töitä jostain vai teenkö näitä sitten pitempään. Molemmat vaihtoehdot on ihan kivoja. Mulla on vähän semmoinen olo, että mä haluaisin nyt semmoisen normaalin arjen taas takaisin ja semmoisen niin sosiaalisen työympäristön, koska tää on kuitenkin aika yksinäistä. Totta kai on kiva, että mulla on kämpis ja näin, kavereita ja näin, että mulla ei sille ole hirveän yksinäinen olo, mutta välillä kuitenkin olisi semmoinen kiva, että näkisi ihmisiä joka päivä. Ootko viihtynyt Manchesterissa ja koetko, että se voisi olla NS golfpuolelman kotikaupunki? Ehdottomasti näen, että jos mä Englantiin jään loppuelämäkseni, tai jos mä olin pakko jäädä tänne, niin kyllä mä ehdottomasti täällä asuisin koko loppuelämäni. Täällä on kaikki, mitä mä tarviin. Tässä on kaikki lähellä. Täällä pääsee muualle maailmaan. Toinen vaihtoehto, mä tykkään tosi paljon myös Brightonista, mutta siellä on vähän tuulee ja siellä on vähän kylmä, vaikka se olisi niin kuin lämmin kesä, mutta talvella se on aivan siis niin kylmä, koska se merituuli on semmoinen luita jytisyttävä merituuli. Kerro sun tuunista siellä klubilla, jos on oikein ymmärtänyt, missä sulla on joku päivitys. Tosiaan mun kaveri Icy Callisto tässä niin järjesti tämmöisen queer-iltaman klubilla Brightonissa justiinsa. Se nimi on Genesis. Laitan Instagramin tähän näin. Ja hän heti kun hän alkoi suunnittelemaan tätä, niin pyysi mua hänen kanssaan hostiksi. Ja mä olin silleen, että totta kai jännittävää, se oli ihan sikakivaa. Ja mä periaatteessa siellä siis olin lavalla, hostisin aina niin kuin seuraavan esiintyjän. Sitten osa sitä oli myös, että niin kuin jutteli kaikkien kanssa ja oli varmasti, että kaikilla on kivaa siellä baarissa. Ja mä oon niin kuin sanomassa heippa ja näyttäytymässä. Ja sitten mä olin myös ovella ja myin lippuja ihmisille, ketkä tuli. Miten Brexit vaikuttaa elämääsi? Ei oikeastaan mitenkään. Tällä hetkellä ainakaan en mä edes mieti koko asiaa. Silloin yhdessä kohtaa mä pelkäsin, että mun pitäisi niin kuin lähteä täältä. Mut sit kaikki sanoi mulle, että ei sun tarvi niinku miettiä, että saat jäädä tänne. Mä yritän miettiä, että vaikuttaako se mitenkään mun elämään. Silloin kun mä olin töissä, niin silloin se vaikutti, koska siellä oli hirveästi kaikki muutoksia, mitä piti tehdä Brexitin takia, mut ei nyt niinku mun henkilökohtaisessa elämässä. Ajatko hakea Englannin kansalaisuutta? Ehkä, mut mulla on siis Englannissa asumisoikeus ja semmonen, että mä saan olla täällä koko loppuelämäni ja tehdä töitä, että mun ei tarvitse niin lähteä mihinkään. Ja että mua kohdellaan ns. Niin kuin englantilaisia. Että periaatteessa jos mä hakisin englannin kansalaisuutta, niin mä en periaatteessa tekisi sillä mitään, koska mulla on kaikki samat oikeudet ja etuudet sun muut. Ja Suomen kansalaisuus ja Suomen passi on kuitenkin erittäin niin kuin hyvä olla. Että siitä mä en ikinä luovu. Että ehkä jossain kohtaa, jos tarvii jostain logistiikallisista tai laillisista syistä, niin ehkä sitten kaksoiskansalaisuutta, että Englannin ja Suomen. Aiot kerää Englannin pysyvästi? Vastasin jo, että todennäköisesti en, mutta ainakin tällä hetkellä kyllä. No, missä haluaisit asua, jos saisit ihan vapaasti päättää? Mä varmaan asuisin jossain ihanalla paratiisisaarella, missä ei olisi hirveästi, niin kuin, missä ihmiset ei käytäisi hirveästi sosiaalista mediaa, ei olisi hirveästi, niin kuin, ei tarvitsisi olla tietokoneella, ei tarvitsisi olla puhelimen äärellä koko aikaa, vaan voisi vaan niin kuin olla ja nauttia elämästä jollain ihanalla saarella. Ja tyyliin siellä vesimelonia joka päivä ja vaan käydä uimassa ja elää semmoista rentoa elämää. Se olisi mun niin kuin unelmien täyttymys, että voisi elää semmoista elämää kaukana niin kuin kaupungin vilskeessä. Totta kai siellä voisi olla juhlia paljonkin ja niin kuin tanssia ja klubeja ja tämmöistä, mutta ei semmoisia niin kuin, ei tämmöistä ison kaupungin klubia. Tai silleen, ei semmoista niin kuin ison kaupungin vilskettä. Oletko vielä työtön? Olen työtön tällä hetkellä, mutta mä nyt lasken tämän YouTuben ja sosiaalisen median mun työksi, koska näissä mä mun elantoni tällä hetkellä saan. Ja sitten viimeinen kysymys, mikä on sun lempi englantilaisia TV-sarjoja?
Made in Chelsea on mun mielestä aika hyvä. Ja sitten Only Ways... No, Made in Chelsea on parempi kuin Only Ways Essex. Mut kyllä me katsotaan molempia mun kaverin kanssa. Sitten RuPaul's Drag Race UK. Mä en tiedä, lasketaanko sitä englantilaiseksi. Mutta tässä on tosi hyvä. Mä en tiedä, katsoinko mä muita englantilaisia sarjoja? Joskus mä katsoin Netflixissä semmoista sarjaa kuin Come Fly With Me, mutta se näin jälkeenpäin ajateltuna, niin se oli tosi problemaattinen ja rasistinen sarja. Mutta siinä on jotkut vitsit tosi hauskoja. Tämä on kaikki random niin rikossarjoja ja random Netflix-dokumentteja ja semmosia outoja sarjoja, mitä me välillä katsotaan. Mutta tykkään australialaisista sarjoista ihan sikana. Tykkään esimerkiksi Kath and Kim, siitä on vissiin 3 tai 4 000 kautta. Sitten mä tykkään Summer Heights High, se on mun yksi lempari australialainen ohjelma myös. Tai siis niistä on ehkä joku 8 jaksoa, mutta anyway. Sitten amerikkalaisista mä tykkään Friendistä ja Big Bang Theory, eli Rillit huurossa. Mut joo, tossa oli nyt suurin osa kysymyksistä, että oli tosi paljon tuplakysymyksiä ja tosi paljon typeriä kysymyksiä, mihin mä en jaksa vastata. Tai ei tietenkään ikinä ole typeriä kysymyksiä, mutta semmosia, mitä on kysytty aikaisemmin monta kertaa. Mutta tässä oli tää 2-osainen Q&A-video. Ja toivottavasti tykkäsitte tästä. Teen näitä taas sitten jostain kohtaa, jos tulee jotain kysymyksiä mieleen. Laittakaa ihmeessä tuohon kommentteihin alas, jos teillä on jotain kysymyksiä, niin vastailen niihin sitten tuolla kommenteissa. Muistakaa tilata mun kanava, laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte tästä videosta, tai peukut alas, jos et tykännyt tästä videosta. Ja me nähdään ensi kerralla sitten, kun tulette takaisin tänne Soffen kanavan alle, joten siihen asti, heippa tii! Bye!